Joo. Moro ihmiset. Tässä videossa mä näytän teille, miten Kassu 1 Sokerit tehdään toi biisi. Eli mennään alusta loppuun ilman tekoälyn käyttämistä tällä kertaa, koska joskus olen ottanut biitejä sillä tavalla, että ne on luonut tekoäly, mutta yleensä mä oon tehnyt puhelimella biitit, mutta että saadaan nyt tästä semmonen oikein hieno, hyvä video ja pystyn kuvaamaan myös biitin teon, niin mä teen sen tuolla iPadilla, joka näkyy ehkä tossa. Mutta ennen kuin hypätään videon pariin, niin iskekää like ja kommentoikaa, haluatteko te lisää Behind the Scenes biisien äänittelyä tai tekoa tai mitä ikinä. Mä oon tosta vielä ton GarageBand softan, millä mä mun biittini väsään. Eli ilmaissoftalla. Mulla ei ole Logicia, vaikka pädi löytyy tosta, mutta Logicia mä en omista, koska se maksaa rahaa. Tuolla näkyy itse asiassa, kun me ollaan aloitettu rummut tekee. Eli tossa on meidän rummut. Tältä siis näyttää nämä rumpuhässäkät tässä näin, että siinä on iskusekvensseri, mä pystyn painelemaan tuolta eri juttuja tohon että saadaan noita rumpuja kuulostaa hyvemmältä, vittu paremmalta. Ja mennään. Seuraavaksi mä ajattelin, että bassot vois luoda. Tuossa näkyy vähän viulusynaa, sointunauhat, mistä mä voin painella tolleen. Niin. Tomma. Nyt meillä on tää biitti tässä tekovaiheessa, eli tuolla näkyy, että äänitys on päällä. Täällä näkyy nämä live-loopit. Näitä on vain 3, koska tästä tulee hyvä biitti. Semmonen vähän lyhkäisempi. Tuolta pystytään laittamaan näitä kohtauksia. Tästä tulee ihan hyvä. Kun me vedetään noita tosta auki, niin me pystytään nyt bassoja ottaa pienemmälle. Nyt ei bassot huuda niin saatanan kovaa. Ja tälle trackille tulee sitten tähän videoon soveltuva biisi. Tälleen tehdään biitti. Nyt meillä on biitti valmis. Sitten kun me ollaan tämmösiä amatööri MC:itä, meillähän pitää olla oh shit. Eli ei mitään kuin kuulottimet vaan päähän ja sitten monitoring voisi olla ihan hyvä asia, niin painetaan se täältä päälle. Ei painettu. Vittu. Sitten tää toinen kännykkä yhdistetään C-johdolla interfaceen ja sitten tehdään niin sanottu check, mic check, motherfuckers, mic check, toimii. Mä laitan tosta, että mä kuulen itteni. Sitten laitetaan oikeat presetit tuolta vielä päälle. Yeah. Se on MC Kassu. Ei, MC Kassu. Kassu 1 Sokerit. Yeah. Noni. No. No. Heitä voltiin, löpötää viimeisen kortin, se on varma, että en mä tiedä mitä satut tänne jäpäämään, mutta en mä tiedä, mä haluan nyt lähteä pois täältä, bye! Oho. Joo, hei tämmönen oli äänitysprosessi biisille ja kiitos kun katsoitte videon, jos katsoitte tänne asti, niin olette kuninkaita kaikki. Joo, ja kuningattaria. Seuratkaa mua TikTokissa nimellä, mä linkkaan sen tonne vitun descriptioniin, koska mä en muista sitä. Olikohan se Kassu, ihan vaan Kassu. Kirjoitatte, niin pitäisi löytyä. Mut joo, hei, ensi videoon, moi moi!